Näin, eli nyt meillä on täällä jännitelähteestä 30 volttia ja sitten me sieltä vierasmagnetoinnista, eli tännehän me syötetään tasajännitettä ja täältä saadaan sitten ulos se generaattorin tuottama jännite, niin huomataan, että 30 volttiahan sinne menee ja tasajännitteen lähde näyttää saman 30, et ei muuta kuin moottori pyörimään. Näin, siitä se lähtee noin. Ja huomaatte, jännite lähtee nousemaan, tosta noin. Ja katsotaan paljon se tulee maksimissaan ulos. Näin. 7,87 volttia. Huomaatte, se on tasajännitettä. Eli meillä on tässä nyt generaattori, jota pyörittää liukurengasmoottori ja me saadaan sitä sitten ulos tasajännitettä 7,7 volttia.